Tervetuloa taas seuraamaan Softajan pitkittynyttä mopoikää. Nyt jatketaan sitä moottorilohkojen muokkaamisprojektia. Viime jaksossa mä jyrsin tuon läppäkanavan noista lohkoista ja nyt viimeistellään se ja kasataan se moottori. Mutta nyt mä aion käyttää aivan uudenlaista valuutekniikkaa, mitä mä en ole koskaan edes kokeillut. Eli sellaista kuin lost foam, eli käännös suomeksi menetetty foomi. En tiedä mikä olisi hyvä käännös. Olisiko se joku uhrimallivalu. Ja se tehdään sillä, että tehdään tämmöisestä suulakepuristetusta riistelevystä, eli finfoamista. Tehdään mallikappale. Ja sitten tämä vaan hauataan sinne hiekkaan ja se alumiini kaadetaan siihen perään. Niin sitten se alumiini vaan höyrystää tämä foomin pois siitä ja se metalli jää siihen tilalle. Ja mä oon nähnyt muutamia aika käsittämättömiä videoita, missä joku kaveri vallaa kokonaan se automoottori imusarjan tällä tavalla. Ja kaikista erikoisinta siinä on se, että se vaan hautaa sen sellaiseen kuivaan hiekkaan. Sen hiekan ei edes pidä olla semmoista paakkuuntuvaa. Ja se kuiva hiekka idea on siinä, että kun tää höyrystyy tää foomi, niin se kaasu pääsee sitten sinne hiekkaan. Jotkuhan tekee sillä, että ne tippaa tämän ensin kipsiin ja sitten polttaa tämän foomin pois sieltä sisältä, mutta ilmeisesti etes sitä ei tarvita. Mutta mä en ole tosiaan kokeillut tätä ennen ja nyt mä kokeilen. Eli mä teen tämmöisen mallikappaleen tästä kulmapalikasta. Tässä on aika paljon koneistusvaraa. Ja sitten tähän keskelle tuli tämmönen outosysteemi, jonka näette lopussa, että minkä takia. Sitten mä samalla kokeilen vallaan vähän sorvausaihiota. Mä liimaan nämä yhteen, niin näistä pitäisi tulla semmonen iso pötikkä sitä alumiinia. Ja sitten mä kokeilen myös vallaan tämmöstä ohutta levyä. Katsotaan onnistuuko se. Nyt mun pitää liimata näistä semmonen valupuu. Eli liimata nämä kaikki yhteen sillä, että se metalli pääsee näihin kaikkiin. Nyt jos tää liimaa ei saa laittaa paljon, ettei sitten tuu kaasua. Mä kuulin, että tämmönen spray-liima toimii tähän hyvin, niin mä kokeilen tällä. Tää on ehkä pikkusen liian hankala liimata näitä ohuita kappaleita yhteen tällä spray-liimalla, niin mä käytän tähän tätä pikaliimaa. Pitää yrittää laittaa mahdollisimman vähän, kun tää on aika tahkia. Mä liimaan nämä yhteen tämmöisillä siltapalasilla. Joo, eli tässä on nyt valupuu. Tästä kaadetaan metalli sisään, niin sitten sen pitäisi valua joka paikkaan. En kyllä usko, että nämä ohkaset täyttyy, mutta jännä kokeilu. Ja läppäadapteri on tässä. Sitten mä liimaan tähän päälle vielä tämmöiset ylimääräiset, josta tulee se kaatokanava. Ja sitten hauataan tämä tänne hiekkaan. Tää muoviämpäri ei ole kyllä kaikista fiksuin tähän, mutta eipä nyt oo peltiämpäriä, niin pitää yrittää olla kaatamatta sitä tähän. Sitten tätä pitää täristää, että se menee joka kolloon tuo hiekka. Mä täristän sitä tämmöisellä hiomakoneella. No niin, nyt se malli on täällä ämpärissä. Mulla loppui kamerasta akku, niin en saanut kuvattua. Mutta sitä mukaan kun mä täytin sitä, niin mä täristin tota ämpäriä tämmöisellä hiomakoneella. Niin sen pitäisi saada se hiekka menemään sinne kokonaan sen mallin ympärille. Se on kuulemma tässä tärkeä se täristys. En tiedä onko se tarpeeksi hyvin nyt siellä. Mutta tavallaan se malli on aika yksinkertainen, niin kyllä mä luulen, että sen pitäisi olla ihan hyvin. Ja nyt tähän se hiekka on täällä melkein kokonaan kuivaa.
niin sen pitäisi tosi hyvin päästä ne kaasut pois sieltä. Mutta sitten mä tein vähän mareemasta hiekasta tähän päälle tämmösen kupiin, että siinä on vähän semmoista puskuria. Kun tässä on kuulemma semmonen, että kun se alumiinin kaataa tuohon, niin se ei aluksi mene sinne ja sitten se yhtäkkiä humpsahtaa. Niin siinä kannattaa olla tämmönen puskurikuppi. Mä oon vähän mietityttä, että pääseekö ne kaasut kuitenkaan sitten tänne ylös tarpeeksi hyvin. Mä voisin pikkusen tökkiä rautalangalla reikiä tähän ympärille. No niin, ja nyt mulla olisi taas tässä sulatukseen monenlaista romua. Audin koiranluu, Mersun termostaattikotelo, Fiatin termostaattikotelo, joka on käyttämätön, mutta mä oon ryöstynyt tältä sisältä sen elementin, kun mä joskus kokeilin laittaa se yhteen moppoon, mutta eipä se kovin hyvin toiminut. Sitten on kirottu kiinalainen mäntä, josta ei ole mitään muuta kuin harmia. Airsolin kansi. Sitten on perämoottorisylinterin kansi, 2-pyttyse. Tämäkin on sitten perämoottorista. Näistä pitäisi tulla ihan hyvästi. Se on vaan harmi, että mun upokas on just sen verran pieni, että näitä on mahtua tänne. Mun pitää pikkusen sahata raatosahalla. Kyllä ne sullaa, vaikka ne laittaa tälleen roikkumaan siihen, mutta se on paljon nopeampaa, jos tänne sisälle saa mahdollisimman paljon kerralla. No niin, nyt olisi taas sulatusvehkeet tässä. Sulatusta keskellä talvea. Yleinen suomalainen harrastus. Nyt on joku 12 astetta pakkasta. Sytyttäminen tulee kyllä olemaan vaikea. Mä oon pikkuhiljaa kehittänyt tätä hommaa ja tällä hetkellä paras konsti sytyttää tuntuu olevan laittaa tämmönen soihtu sinne ensin. Tuossa on vanha sukka. Sitten mä valeilen tuo sytytysnesteellä. Tässä on semmonen, että se sitten kun tuon puhaltimen laittaa päälle, niin se pöllättää tuolta älyttömästi semmoista niinkö hehkuvaa hiiltä ja nokia ja se on sitten ärsyttävää, kun sitä leviää tänne, niin kuumottaa, että se menee johonkin vintille ja sytyttää tulipaloa. Mutta se pitää vaan olla varovainen. Ja sitten kun tässä on tätä lunta, niin tämähän on totta kai taas älyttömän vaarallista, koska jos sitä metallia tippuu tuohon lumeelle, niin se luultavasti roiskahtaa aika korkealle, koska tuo lumi höyrystyy saman tien siinä metallin alla. Tai näin ainakin monet pelottelee. Mutta minä nyt yritän siitäkin huolehtia. Mulla on tässä nämä pellit, niin mä ekana laitan sen upokkaan tähän ja otan ne kuonot pois ja sitten tässä on se muottiämpäri. Niin jos ei säheillä, niin sitä ei pitäisi roiskua.
kansi ei sittenkään mahtunut vielä mukaan, mutta kyllä minä sen vielä sulata. No niin, nyt roiskuu taas sitten ei. Täysupokas. On kaunista alumiinia. Tämä ei sovi. No niin, nyt puretaan tää muotti. Nyt on kyllä oikeesti melko jännä. En oo kokeillut tätä Lost Foamin valua ennen. Haisee semmonen sulanut muovi. Nyt on tää valaistushuone, kun piti mennä ulos, kun tää haisee niin paljon. Nyt mä ravistasen tuolta esiin. Nyt on kyllä jännää. Onko se täyttä paskaa vai? Kyllä sinne ainakin paljon meni sitä. Kyllä se on lähes kokonaan täys. No niin, nyt mä putsasin sen hiekasta ja sahasin nämä kappaleet irti siitä. Ja no, täytyy sanoa, että pinnanlaatu ei ole mitenkään mairitteleva. Mutta se ei ole mikään ihmekään, kun nämä oli valmiiksi karheita nämä pyöriät palikat. Kun mä suoraan sahasin nämä reikäsahalla enkä hionut yhtään. Ja sitten se mun hiekka oli semmoista paakkusta. Mä en yhtään hienontanut sitä. Mutta kyllä nämä niin karkeasti muistuttaa niitä malleja. Sen pinnanlaadun saisi hyväksi sillä, että käyttäisi semmoista hienoa kuivaa hiekkaa ja sitten päällystää nämä ensin jollain, no sillä kipsillä tai on siihen jotakin muitakin. Mutta siinä kipsissä on huono se vesi. Se on vaikea saada pois se vesi ja se sitten käyttäytyy arvaamattomasti. Mutta tämähän on siis sorvausaihio. Tästähän tulee aivan hyvä, kun sorvaa siljiksi. Sitten tässä on näitä mun testisiivuja. Tämä on 4,5 milliä paksu. Tämä on täyttynyt oikeastaan aivan täydellisesti. Tästä saa jonkun lattakappaleen johonkin. Mutta sitten nämä ohkaisemmat ei oikein toiminut. Mutta tämäkin on silti 70% täyttynyt. Siinä on ollut 2 syöttökanavaa tuolla. Jos tässä keskellä olisi ollut, niin taas varmaan onnistunut. Ja sitten tässä oli tää oikea ohut, joka oli varmaan millin paksu tai 1,5 milliä. Niin se ei ole kyllä täyttynyt. Mutta tää on hyvä kokeilu, koska mä oon suunnitellut, että mä voisin vallaan ilmajäähytteisen pytyyn tällä tavalla, niin kyllä niistä rippoista pystyy tekemään aika ohuita. Ja tätähän pystyy kyllä optimoimaan. Nyt se mun hiekka oli kylmää ja sitten se metallikin ehkä ehti jäähtyä siinä jonkun verran. Olisi hyvä, jos sais mahdollisimman ohuita ripoja tehtyä, niin saisi siihen sylinteriin hyvää jäähytyksen. Mutta tässä on sitten tämä tärkein kappale, mikä mun piti oikeastaan vaan vallaa. Tästä kyllä pitää tuo tappi sahata vielä pois. Tämä tulee sitten tähän. Nyt tämä on aivan hirvien näköinen, mutta pikkusen sorvia, niin sieltä saattaa kuoriutua ihan hyvää kappale. Tuolla kyllä menee aika syvälle tuommoinen kutistuma tuolla. Toivottavasti siinä on tarpeeksi materiaalia. Tästä sahasi sillä sirkkelillä, niin näyttää yllättävän puhtaalta. Ei näy mitään huokosia, mutta kyllä niitä saattaa sitten tulla, kun sorvaa. Sitten tässä oli tämmönen pienempi kiekko. Mä halusin yhden tämmösen irralla olevan kiekko. Mutta mä en viittinyt sahata tätä kokonaan irti. Mä hakkasin sen vasarilla, niin sitten se halakesi. No, tällä ei nyt tee melkein mitään. Mutta tässä on tosi karkea tää kiderakenne.
Tai en mä nyt oikeasti tunne mitään metallin kitteitä kidehommia, mutta ei semmonen kaupasta ostettu alumiinilatta, niin ei se halakia tällä tavalla. Että nämä on hauraita. Ei tämä ole oikeasti hyvää metallia, mutta kyllä se silti välttää yllättävän monen tarkoituksen. Siihen kai tarvii jotakin älyttömiä lisäaineita, että se metalli saisi tasalaatuiseksi. No niin, ja nyt mä alan koneestaan tätä läppäventtiilipalikkaa. Mä sorvasin tämän yhden kiekon ja tuossa on nyt 6 millin kierre. Niin mä kiinnitän tämän siitä, niin mä voin sorrota tuon tasopinnan. Ja sitten mä kiinnitän se silleen vinnoon, että mä saan myös tämän toisen puolen. Mä laitan tänne väliin tämmösen kiila, sillä että tää tasopinta on suorassa. Heti tuli käyttöä tälle lättänälle, minkä mä valloin. Joo, eli nyt on tässä varmaan tunnin jyrsinyt tätä levyä. En olisi kyllä uskonut, että tähän viimeistelyynkin menee näin kauan. Nyt se sopii siihen. Ja nämä reijät on nyt tälleen hassusti. Mä tein eri kohtaan tänne uudet reijät. Tähän pitää vielä tehdä kiertettynä epoksi. Mutta nyt tää venttiili menee sinne kokonaan. Ja sittenhän tää imukaula ei tietenkään mahu siihen, niin mun pitää jyrsiä tätäkin. No niin, ja katsotaanpa sopiiko kaasari. Ei. Kyllä nyt ketuuttaa. Eihän se tietenkään sui. Joo, eli tähän on pakko tehdä uusi imukaula. Tällä lailla se sopii olemaan siinä. Mutta se onkin sitten hyvä, kun sitten se on melkein ihan suora linja tonne pyttyyn. Tehiä tulee niin saatanasti. Mä saan varmaan tästä tehtyä kohtuullisella vaivalla. Katkaisee tuon tuosta ja sitten vähän lisää hitsiä ja sitten sorvaa siihen semmoisen sopiva olakkeen. Ja mulla on sitten se välikumi tähän. Tämä on nyt aivan ihana asia, koska mitään kaupasta ostettua ossaahan ei saa olla, niin minua jo harmitti, kun mä hylkäsin tämä mun ite valetun imukaula, mutta nyt mä voin ottaa sen takaisin käyttöön. Tää on kyllä aika hyvä, että tuossa on vähän ahasrako, mutta näillä V-Force-läpillä se ei varmasti haittaa yhtään mitään, koska näistä auki ja tähän keskelle myös. Näissä on nämä sisäläpäät tässä keskellä. Tästä ne hevoset pääsee sitten, tästä Humma ja Hessu pääsee laukkaamaan tänne. Sitten semmonen italialainen iso hevonen Giovanni tulee sitten täältä. Tai niitä tulee 20 niitä Giovanna ja tämä on kyllä oikeastaan lähes täydellinen. Ainut mikä tässä arveluttaa on tuo epoksi. Tämä saattaa alkaa heikkenemään ja sitten se murenee. Mutta mä oon yhden kokemuksen kuullut yhdeltä kaverilta, että sillä on ilmajäähypytyissä ollut 10 vuotta tämä Piltemon purkkiepoksi. Niin tämä on kyllä tämmöistä aivan kivikovaa. En tiedä. Ehkä se sen 10 kilsaa kestää. Ei se oikeastaan enempää tarvikaan. No niin, nyt aletaan olla loppusuoralla, mutta siltikin pitää vielä aivan hirviästi nysvätä. Pakko kyllä taas todeta, että se jaksaa ihmetyttää, kuinka kauan näihin menee aikaa. Nyt mä oon kuukauden päivät käynyt silloin tällöin viilailemassa näitä lohkoja. Mutta toivotaan, että ennen eläkepäiviä on se 20 heppaa. Ja nyt mun pitäisi vielä viilata tätä sovitelevyä näistä huuhtelulähtöistä. Kun mä oon laiskuutta, niin jättänyt tänne hirviät raput. Tuossa on varmaan 3 milliä rappua tuossa tämä sovitelevy ja tuon lohkon välissä. Ja oikeastaan mä jätin tämän viilaamatta tahallaan, tai puoleksi tahallaan ja puoleksi laiskuutta. Niin mulla oli semmoinen ajatus, että mä haluan kokeilla, että paljonko oikeasti vaikuttaa tehoihin, jos täällä on rappuja. Koska se on tosi yleinen muokkaus, että
viilataan nämä huuhtelulähöt sopimaan siihen sylinteriin, mutta kukaan ei ole koskaan testannut, että paljonko se oikeasti vaikuttaa tehoihin. Ja mä vähän epäilen, että se ei oikeasti vaikuta paljon, koska se olisi liian helppoa. Mutta nyt taitaa valitettavasti käydä niin, että mä viilaan nämä nyt, niin ne tulee sitten samaan pakettiin tämä läppäventtiilimuokkauksen kanssa. Turha nuota jättää myöhemminkään viilattavaksi, kun sitten pitäisi taas purkaa ja putsata kaikki. Joo, mä tuli sittenkin toisiin ajatuksiin. Tää on vaan aivan liian hyvä tilaisuus jättää kokeilematta, koska sehän tässä virittelyhommassa on se suola, että kokeile, että mikä viilaus auttaa ja mikä ei. Onhan tämä nyt ehkä tavallaan vähän typerä, mutta se on vaan niin monessa muussakin asiassa nähty, että vaikka se tuntuu, että sen pitäisi auttaa, niin se ei silti kuitenkaan vaikuta. Niin minä nyt jätän nämä raput tänne ja kokeillaan ja sitten viilaan nämä ja sitten kokeillaan vaikuttaako se. Tämähän pystyy viilaamaan kyllä ilman, että purkaa näitä lohkoja. Tarpeeksi hyvin vaan teippaa tästä, ettei tonne mene sisälle mitään. Seuraavaksi mä tasoitan tämän tiivistepinnan tästä mä saan tätä epooksia ja yritän samalla hiuottamaan koko pinnan. Tässähän on varmasti vähän se jotakin kuoppia tullut. Ja nyt mä esittelen mun uusimman työkalun, minkä mä ostin itselleni joululahjaksi. Eli tämmönen hieno kivi, mutta ei mikään tahansa kivi. Tämä on graniittinen mittaustaso, jota käytetään koneistushommissa. Tämä on niin tasainen, että tässä on ehkä tällaisia pieniä kivihuokosia, mutta se keskimääräinen tasaisuus on sellainen, että siinä on korkeintaan sellaisia 5 mikrometrin mäkiä tai kuoppia. Periaatteessa tämä on sellainen vertailutaso. Tämän avulla voi määrittää, että onko joku metallipinta täysin tasainen. Ja sitten tätä voi myös käyttää hiomiseen, jos pitää tasoittaa joku pinta. Tähän vaan hiomapaperi. Ja tähän käytetään tämmöistä sinistä merkintäväriä. Mä tein tätä itse öljymaalista. Mä sekoitin pellavaöljyä ja öljymaalia, mutta se pellavaöljy kuivuu, niin tää on mennyt pilalle. Nyt mä kokeilen tehdä uutta väriä. Mä laitoin oliiviöljyä. Kävin tuolta keittiöosastolta vähän hakemassa. Ja maalarisiskolta otin maalia. Artisan Makes -kanavalla se teki tämmöstä puolet öljyä ja puolet maalia. Sitten mulla on tämmönen kumitela, millä levitetään tätä väriä. Tämäkin on luonnollisesti itse tehty. Ja sitten vaan hinkataan tätä metallikappaletta tähän. Ja nyt tästä nähdään, että se on tuosta epooksin kohdalta koholla, mikä olikin oletettavaa. Ja sitten mulla on tämmönen työkalu. Tämä nimi on suomeksi kai kaavin, englanniksi scraper. Minusta raaputustyökalu olisi kyllä osuvampi nimi. Mutta tässä on tämmönen kova metallikärki. Tässä on tämmönen ohut sorvinterä, katkaisuterä ja sitten mä oon hionut tämän timanttilaikalla. Tällä sitten vaan tuosta värin kohdalta raaputetaan. Tähänhän nyt menee aivan tuhottoman kauan aikaa, koska tää ottaa niin vähän kerralla pois. Mutta toisaalta mä en voi millään viilallakaan mennä vetelemään tästä, kun sitten se naarmuttaa sitä alakoperäistä pintaa. Mutta mä nyt aluksi silmämääräisesti otan vähän enemmän. Ja sitten taas käytetään tällä viisasten kivellä ja merkitään se uudestaan. Nyt se on kasvanut tuo jälki. Ja tätä toistetaan niin kauan, että se jälki alkaa levitä tänne tiivistepintaan, niin silloin tuon pitäisi olla niin tasainen, että softaajakin sanoo, että se on tasainen. Nyt mä raaputin tuosta enimmät pois. Kesti varmaan joku vartti. En tiedä, oli ehkä turhaa raaputtaa, mutta tuli paha hifisteltyä. Ja nyt tämä 400 hiomapaperilla hion tuo. Yritä silleen kevyesti hiuottamaan koko tiivistepinnan.
Tässä toisessa lohkossa on nuo tapit pystyssä, niin tää on vähän hankalempi. No niin, nyt se olisi valmis. On kyllä aivan joka paikasta kärsinyt tämä. Melkein joka kohdassa on koloja. Mutta sitä se teettää. 20-vuotias mopomoottori, niin sitä on moni asentaja ehtinyt laittaa. Mutta tää liimakohta on nyt ihan tasainen tästä. Tähän toiseen ei tullut aivan niin hyvää. Pikkusen liian vähän liimaa oli, mutta semmoista vuotoa ei olekaan, mitä ei suprakopperilla tiivistä. Joo, ja sitten pitäisi tasoittaa tää läppäpinta. Ja hifistely sen kun yltyy. Tässä on tämä mun lohkojen jyrsimisjiki. Tämä oli siinä sorvissa kiinni. Tämä oli aluksi semmonen kauhia ruostepaska lattarata, joka oli varmaan 10 vuotta ollut ulkona. Niin mä alustavasti tasoitin se tuo mun kiveen avulla rälläkällä, että se sai istumaan siihen sorviin sillä, että se ei keikkunut siinä. Ja nyt mä jonkun tunnin verran kaavasin tätä lisää. Tämän pitäisi olla nyt aika hyvä. Täältä se ei ole ihan tasainen. Mä kaavasin tätä sen verran, että se tuli tänne reunoille asti se tasainen alue. Niin nyt mä voin käyttää tätä semmosena vertailutasona. Mä laitan sitä väriä tähän ja sitten hinkutaan sitä tähän läppäventtiilin tasopintaan. Ja sitten mä näen, että mistä kohti tämä on koholla. Tuossa olisi niistä ja tuolla ja sitten täälläkin on, mutta nyt tästä näkee silmälläkin, että tämä puoli on koholla, niin se silleen keikku tässä se tuo mun taso, niin mun ei pidä tästä vielä ottaa. Täällä on eniten koholla, niin mä otan tästä ensin. Ja nyt otetaan ihan kunnolla remeelillä, ettei tässä mene ikä ja terveys. Molemmat on kyllä kohta jo mennyt näissä mopohommissa. Joo, eli kauhistuttavan nysväämisen jälkeen ei ole täydellinen, mutta nyt on kyllä jo pakko todeta, että saa olla riittävän hyvä. Tuossa ei ole sinistä eikä tuolla, mutta laitetaan sinne paksu tiivistepaperi. Ja sitten mä kaavasin myös tää alatiivistepinna. Tää oli muuten hyvä, mutta se oli tästä matalalla. Järkyttävän kauan meni siinäkin, eikä se paljon edes parantunut. Mutta ei muuta kuin paperitiivistä ja suprakopperia. No niin, nyt kaikki viilaukset ja hiomiset pitäisi olla tehty. Ja nyt mun pitää putsata nämä. Ja näissä on nyt hiekkaa ihan joka paikassa. Nuo laakerit on täynnä hiekkaa. Eli nyt alkaa kunnon savotta tämän pesemisen kanssa. Vähän kyllä epäilyttä, että jääkö noihin laakereihin väkisenkin hiekkaa. Varsinkin tuohon neulalaakeriin. Mutta en tiedä, ei viittis alkaa vaihtamaan, kun mä oon vasta 5 vuotta sitten vaihtanut nämä vaihteiston laakerit ja tasapainoakselilaakereita ei ole varmaan koskaan vaihtu. Joo, nyt on semmonen pieni esipesu tehty. Mukavasti irtos hiekkaa. Tämä laakeri oli oikeasti niin jumissa siitä hiekasta, että tää ei liikkunut ollenkaan. Tästä kun mä pistin VDtä siihen, niin sitten se alkoi liikkumaan. Ja mä huljutin ja pyörittelin näitä vaikka kuinka kauan, mutta silti äänestä kuulee, että siellä on jotakin. Joo, eli veellä ja tiskiaineella ei saanut kaikkia hiekkoja pois. Tuolla kolloosa on vielä ja sitten näissä laakereissakin on vielä ihan selvästi. Niin nyt mä yritän huljotella pensalla ne sieltä. Jos ei sillä lähde, niin sitten alkaa miehellä ottaa aivo.
Tästä tuli ihan uskomattomat huurut. Jos teet näin, niin laita ovi auki. No niin, nyt on bensahuhtelu tehty. Ja aivan käsittämätön määrä hiekkaa oli vielä. Nämä kun olisin jättänyt sinne koneeseen. Meni noin 3 litraa aivan sairaankallista bensaa. Mutta ne voi hyvin polttaa tässä Samurai 40cc. Se vettää vaan kahvisuodattimen läpi, niin tämä kyllä polttaa varmasti aivan innoissaan niitä. Seuraavaksi asennetaan laakerit lämpösovitteella. Nyt mä en voi kuumentaa noita kovin paljon, ettei ne epoksit palaa. Tekantti sponsoroi mulle nuo laakerit. Videon kuvauksessa on linkki Tekantin verkkokauppaan. Nyt mä jäävytän nuo laakerit tommosella paineilmaspreillä. Kun sitä purkkia pitää ylös alasin, niin se ponneaine tulee nesteenä ulos ja sitten se haihtuu niin kovasti, että se samalla jäävyttää sitten tuon laakeri. Lopuksi mä laitan vähän vedetä siihen, niin se ei takerru niin helposti ja sitten pikkusen vielä jäävytä. No niin, nyt on nuo petilaakerit kiinni. Tuo on kyllä älyttömän hyvä kikka tuo jäävytysspray. Ja mä en tosiaan lämmittänyt näitä lohkoja kuin ehkä johonkin 50 asteeseen. Sitten mä pittiin sitä laakeria tämmösen Finfoamin nokassa. Yleensä tässä on aina se ongelma, että sulla on sormissa se laakeri ja sä yrität saada sen tähättyä tuonne ja sitten ei sormet lämmittää sitä laakeria, niin se sitten ehtii laajentua liikaa. Mä oon tosi monta kertaa epäonnistunut sillä tavalla. Tämä tuntuisi olevan tosi hyvä kikka. Ja sitten vaan laitetaan kaikki osat takaisin paikalle. Nyt on tää kampiakseli on ollut tuolla pussissa ja mä en oo koskenut tähän, niin mä voin vaan tiputtaa tämän suoraan takaisin. Tämähän on semmonen Stake Kutose, oliko se nyt HPC-kampura. Tää on kyllä ollut tosi hyvä. Mulla on mennyt 2 semmoista kiinalaista kampuraa poikki. Ne menee tästä magneeton puolen akselista. Ja toinen meni, vaikka se oli semmonen vahvistettu, missä on paksumpi tämä, niin kuin tässäkin jo. Tää kampura on kyllä semmonen osa, että tässä ei kannata säästää. Mä oon pari kertaa karvaasti kokenut, kuinka huonoja ne kiinalaiset kampurat on. Ja koko 2-tahtimoottorin herkin osa lienee tuolla, tuo kiertokangen alapään laakeri. Tuonne ei saa mennä mitään pölyhiukkasia ja tuo pitää pysyä aina öljyttynut. Ja sitten kun laitetaan ne vaiherattaat tänne, niin niihin tulee ne simmiprikaat. Ja niistä on monesti epäselvyyttä. Netissä on olemassa jotakin räjäytyskuvia tästä, missä on oikeasti väärässä paikassa prikka. Ja yksi luotettava ohje on ollut tuolla motot.netin foorumilla. Mä oon tehnyt itselle tämmösen AM6 korjausoppaa. Mä oon merkinnyt tähän ne prikaat. Niitä prikkoja on yhteensä 4. Ekana jousi, sitten kuula. Enpä nyt taas muista, että missä järjestyksessä tää kannatti tehdä, mutta mä luulen, että seuraavaksi laitetaan tää vaiherumpu. Ja tähän ei tuu mitään prikkoja alle. Ja sitten on tää vaihepolkimen akseli. Tähän tulee molempiin päihin prikaat. Tässä on 1. Sitten toinen. Tämä on semmonen osa, että ne tarvikkeet ei yleensä toimi. Niillä ei toimi vaihteet. Jos sun pitää ostaa uusi tämmönen vaihepolkimen akseli, jos on mennyt nämä poorit, niin mikään muu ei toimi kuin alakoperään. Sitten tää 3. pieni prikka menee tähän vaiherumun päälle. Ja sitten otetaan nämä rattaat ja laitetaan nämä haarukat. Nämä 2 on tässä akselissa kiinni. No ne voi kyllä ottaa irti siitä. Eikö kyllä näitä prikkoja on sittenkin 5. Sitten 1 menee tänne vetoakseli alle. Vetoakseli on tää paksumpi. Ja 1 menee tähän päälle. Ja tähän kytkiakselille ei tuu mitään prikkoja. Itse asiassa tämä kannattaa laittaa tonne alas, niin se ei tipaaha. Ja nyt vaan sorvataan nämä kaikki tähän
Jaha, no niin, pieleen meni. Sitä ei saa, kun tämä on paikallaan. No eipä sitä saa näköjään näinkään, kun tämä haarukka ei pääse tuohon vaiherumpuun kiinni. Nyt me ollaan tämä tappi vielä irti, että nämä pääsee liikkumaan sivuuttain. Mutta mä nostan tätä haarukkaa ja sitten pujoutun tuon tapin tänne keskimmäiseen urroon. Nyt mä yritän saada nuo haarukoitten tapit näihin urriin. Sitten tää tappi alas. No niin, ja tuolla alla oli nyt se prikka. Ja tuossa on prikka. Sitten tuossa. Ja sitten tämä kiinni. Ei oo totta. Seuraavaksi mä yritin katsoa, että ehkä tuo on sulettu tuo potero, että se hiekka ei pääse sieltä tonne vaihteistoon. Ei, kyllä se vittu pääsee. No. Mä sain ne hiekat onneksi pois tökkimällä semmosella öljyisellä rätillä. No niin, suprakopperit on levitetty. Mä tykkään levittää sen tällään töpööttämällä. Ja sitten vaan luukku kiinni. Hups, meinas unohtua tämä, kun käytiin irti sitä. Sitten asennetaan Stefaat eli akselitiivisteet. Nyt Tekantti sponsoroi mulle vähän näitä osia. Tässä on tämmöset Most kampiakseli viri Stefaat. Nämä on vitonikumia, niin nämä kestää paremmin. Vaikka ei mulla oo kyllä koskaan hajonnut tämmöset normaalitkaan kampura Stefaat. Tämä on kyllä syntiä laittaa näitä kaupan viriosia, mutta mä en oo vielä keksinyt, että miten mä voisin tehdä itse näitä Stefoja, niin täytyy nyt pitkin hampain laittaa. Näihin mä tykkään laittaa rasvaa tänne sisälle. Jos ei muuta, niin helpottaa ainakin asennusta. Sitten on tämmönen pieni kiila. Tasapainoakseli rataas. Siinä on 2 tämmöistä pistettä, mitkä pitää tulla ylöspäin. Prikka, mutteri. Ei Kas tuli lintu kyllä. Virittäjälintu. Päästetäänpä se ulos. Tänne kiila. Sitten on iso ratas. Tässäkin on piste ja sen pitää tulla näiden 2 pisteen väliin täällä. Ja sitten tulee vetorattaan mutteri. Tää mutteri pitää olla justiinsa oikeanlainen. Mielellään alakuperäinen. Jos tämä pääsee löysälle, niin silloin ei hyvää heiluttella moottorin sisällä. Itse asiassa mä laitan tähän vähän kierrelukitetta. Täytyy putsata hyvin, että se lukite tarttuu. Ja nyt kun täällä on noin kylmä, niin mä haihutan tuon puhistusaineen tällä kuuma ilmapuhaltimella.
tämä moottori pitää vettää 70 newtonia. Ei ole oikeasti niin kriittistä, mutta tämä ei saa ainakaan jäädä löysälle. Onpa tiukka. Ja sitten samaan tyyliin tää tasapainoakseli. Alumiinipelti tonne väliin. Tämä mä vejää semmoseen sopivaan käsimomenttiin. Sitten tänne tulee tämmönen erikoinen joosiprikka, joka on tälleen kupera. Ja se kuperapuoli tulee alaspäin. Sitten on normaali prikka, kytkin kori, välilevy, kytkin keskiö. Ja sitten on tää murjottu lukkoprikka. Mä otan hakata tämän vasaralla siljeksi ja pikkusen viilata tätä reikää, kun se ei muuten mene tuohon. Tähänkin riittää semmonen sopiva käsimomentti. Sopiva ähkäisy siihen perään, niin se vakuuttaa tämä mutteri, että se on tarpeeksi tiukossa. Ja sitten tulee tämä kytkimen tanko ja se kuula tänne sisälle. Tämä tahtoo helposti unohtua. Ja tuossa on tuo pieni kuula. Onko se muuten jumissasi? Ei, sehän on. Tuo on hitsantunut kiinni tää kuula tähän. Siinä viime videossa siis se yllätyskuula, minkä mä löysin täältä, niin se ihan oikeasti oli se vanha, mikä oli 5 vuotta sitten kadonnut. No nyt on kyllä jo melkoista. Kaikkia sitä sattuukin. Mulla on oikeasti 2 kuulaa tässä. Tämän toisen on täytynyt olla täällä jossain sisällä. Ihmettä se ei ole mennyt minkään rattaan väliin. Mutta tämä onkin nyt sitten paska juttu. Ei mulla ole kyllä tätä ennen käynyt, että tää kuula hitsautuu kiinni. Tuo on saattanut johtua siitä, että tuon tapin päässä on tommonen kolo. Se oli siinä jo silloin, kun mä laittoin sen uuden kuula sinne. Saattaa olla, että tuossa on liikaa kontaktia siihen kuulaan ja se sitten alkaa sulaamaan. Mä yritän rälläköä tuon pään tasaiseksi, niin toivotaan, että se auttaa. Se voi kyllä olla, että tää tappi on karkastunut, niin sitten jos mä hion tuota, niin, tai josta on pinta karkastunut, niin sitten se karkasu menee tuosta päästä ja se vaan pahentaa tilannetta entisestään. Nyt kun mä kokkeilen viilata tätä tapin päätä, niin mä huomaan, että tää viila tekee jälleen siihen. Kun taas tätä ulkokorta se ei pysty viilaamaan. Se tarkoittaa sitä, että tää on pintakarkastu, mutta nyt tässä päässä ei enää oo sitä. Se tarkoittaa sitä, että tää pää ei ole enää tarpeeksi kovaa. Se kuula uppuaa tähän ja sitten se hitsaa entistä herkemmin kiinni. Nyt mulla on oikeastaan 2 vaihtoehtoa. Mä voisin ostaa uuden tämmösen, tai sitten mä voin itse yrittää karkasta tämän. Voitte arvella kumman vaihtoehdon softa ja valitsee. Nyt tää karkaisu on periaatteessa helppo juttu, että mulla on tässä vesikuppi ja sitten mä kuumennan tämän pää hehkuvaksi ja sitten vaan tippaa sen tonne vetteen. Mutta se riippuu siitä, että onko tää materiaali sopivaa, koska tää tappi saattaa olla semmonen, että tää soveltuu vaan pintakarkaisuun, joka tehdään kerran, mutta sitä ei voi tehdä toista kertaa sen jälkeen, kun tää pinta on hiottu. Nyt jos se onnistui, niin tämä pitäisi olla kivikovaa. Tämä viila ei pitäisi pystyä naarmuttamaan sitä. Tässä saattaa siihen ehkä ihan pikkujälääkin jäädä. No jälääkin ainakin tulee heti.
kyllä se tuntuu, että se purree siihen. Eli ei onnistunut. Pakko näköjään ostaa uusi. No, mä voin laittaa tämän väliaikaisesti. Ei se haittaa, kunhan ei huuata kytkin pohjoisa. Mutta en mä tossa Dynossa sitä kytkintä käytännössä tarvikkaan. No, laitetaan tää hukassa ollut kuula sinne. Hyvä, kun varakuula on kulkenut tällä moottorin mukana muutaman vuoden. Sitten tulee nämä kytkinlevyt. Tällainen massalevy menee ensin. Näitä ei tarvitse kohistaa mitenkään. Näissä välilevyissä on tämmönen nystyrä tuolla. Ja sitä ei tiedä kyllä kukaan, että mikä tarkoitus sillä on. Jotkut sanoo, että nämä nystyrät pitäisi jakaa silleen tasaisesti tähän, että seuraavaa käännetään aina 120 astetta. Ja sitten tulee tää kansi. Siinä on tommonen nuoli ja sen pitää tulla tollasen täplän kohdalla. Ja sitten nämä kytkinjouset. Aina jos kiristää porakoneella, niin alussa pitää varmistaa, että se lähtee siihen kierteelle oikein. Tällään tosi varovasti aluksi. No mäkin vietään semmoiseen sopivaan käsimomenttiin. Näitä ei saa kiristää liikaa, koska tää pultti on aika pieni ja se korkkaa herkästi. Sitten tässä on tää käynnistyspolkimen mekanismi. Tähän tulee tämä taas ja tämä laitetaan sillä, että tää nuppi osoittaa tänne menosuuntaan. Tämä mä näytinkin yhdessä aiemmassa videossa, mutta näytetään uudestaan. Oho, ei tää jousitu tänne. Se tulee tähän. Ja unohdin sitten tänne laittaa tiivisteliimaa. Liikaa keskityn tuohon kuvaamiseen. Jotkut on kysynyt, että miksi tää mun vesipumppu on tämmönen. Tämä ei siis ole se alkuperäinen vesipumpun kansi. Tää on mun ite tekemä, totta kai. Ja tässä se imee sen veen tästä. Se syylläri on tässä ja sitten se vesi tulee täältä ulos. Niin tässä on oikeastaan kaksi juttua. Siinä alkuperäisessä pumpussa se syöttöliitäntä oli väärässä kulmassa, niin sitä syylläriä ei olisi saanut hyvin kiinni. Ja toinen on se, että siinä mun sylinterissä on nyt sellainen vähän erityyppinen vesikierto. Se kiertää vastakkaiseen suuntaan mitä normaalisti. Tässä mun sylinterissä se vesi tulee sisään tästä kannen päältä ja sitten se tulee ulos tästä pakoaukon päältä. Ja tässä on ideana jälleen kerran sieltä 2-tahtikurujen foorumilta kopioitu idea, joka kuulemma on hyvä. Ja se on se, että koska näissä moottoreissa on tärkeää, että se imuilma ei kuumenisi, että se pysyisi mahdollisimman viiliänä, niin sen takia kuulemma kannattaa syöttää se viiliä vesi ensin tänne imupuolelle tai tähän huuhtelukanavien lähelle. Ja sitten toinen on se, että jos se kylmä vesi tulisi ensin tähän pakoaukon päälle, se on tietenkin tosi loogista, että sen kannattaisi tulla sinne ensin, niin se jäähyttää sitä kuuminta kohtaa eniten. Mutta itse asiassa siinä käykin niin, että se vaan sitten siirtää sitä pakoaukon lämpöä tänne taaemmaksi. Eli se sitten lämmittää tätä huuhtelupuolta. Ja sitten siinä on myös semmoinen, että se jäähytys on sitä parempaa, mitä kylmempää se vesi on suhteessa tähän sylinteriin. Niin sitten jos se kylmä vesi tulisi ensin tänne, niin se lämpötilaero olisi totta kai iso. Ja se jäähyttää tässä kohti aluksi tosi hyvin. Mutta sitten se
sitten se vesi lämpenee, niin sitten se lämpötilaero pienenee. Niin sitten kun se vesi pääsee tänne, niin se lämpötilaero ei olekaan enää niin iso. Niin sitten se ei jäähytä niin hyvin tätä takaossaa. Mutta sitten taas jos se vesi tulee ensin tästä, niin silloin se on vaan pikkusen viileämpi, mitä tämä on jo valmiiksi tämä sylinteri täällä. Niin se lämpötilaero on aika pieni, mutta se säilyttää se sama ero tässä koko matkalla. Vähän vaikea selittää, mutta sille asialle on olemassa oma termi, jonka nimiä en tiedä suomeksi, mutta englanniksi se on countercurrent heat exchanger. Ja sen teorian mukaan se jäähdytinnesteen kiertosuunnan pitää olla tälleen tavallaan päinvastainen, niin silloin se on tehokkaampi se jäähdytys. Mutta no, enpä tiedä, eipä sillä näy tehoja saava. Tai ainakaan tämä ei ole ollut erityisen tehokas, vaikka siinä onkin tollainen jäähdytys. Mutta tosiaan siksi tässä on tämä ulostulo, että se pukkaisee sitten sinne kanteen. Ja nyt pitää asentaa tää staattori tänne. Niin mulla ei ole tämä nyt vakioasennossa. Sen normaalisti kuuluisi olla tässä asennossa. Tuolla on tällaiset merkit, mitkä pitäisi olla kohdallaan. Mutta nyt kun mulla on se mun itse tekemä CDI, joka on ohjelmoitava, niin se vaatii sen, että tätä pitää kääntää myötäpäivää joku 20 tai 30 astetta. Eli se menee aikaisemmalle. Se toimii sillä, että se vakio CDI antaa saman tien kipinän, kun se saa tästä sen liipaisusignaali. Ja silloin tämä pitää olla siinä asennossa, että se signaali tulee siinä noin 20 astetta ennen sitä yläkuolokohtaa. Mutta se mun ohjelmoituva CDI, niin sen pitää saada se merkki aikaisemmin, että se pystyy säätämään sitä. Jos mä säädän siihen, että laitetaan vähemmän ennakkoa, niin silloin se sen merkin jälkeen odottaa vähän kauemmin. Mutta tähän tulee nyt semmonen ongelma, että mä en oo merkinnyt sitä mun alkuperäistä asentoa, niin nyt kun mä ruuvaan tämän kiinni, niin tässä on vähän heittoa, niin mulla tulee olemaan sitten eri sytkäennakko, kun mä kokeilen tätä. Niin sitä joutuu sitten vähän säätää. Mutta mä oon kyllä huomannut, että tää sytytysennakko vaikuttaa yllättävän vähän. Tai joissain tilanteissa se voi vaikuttaa enemmänkin, mutta yleensä mä en oo huomannut mitään selvää eroa, vaikka mä oon säädellyt sitä ennakkoa. Joku +/- 3 astetta, niin se ei kyllä tee vielä mitään dramaattista eroa. Tuolla pitää olla se kiila tälle vauhtipyörälle. Ja toisin kuin monet luulee, niin se kiila ei estä tätä pyörimästä, vaan se on tämä kartio, mikä lukitsee tämä. Tämä toimii samaan tyyliin, kun hakkaat naulan puuhun, niin eihän se naula sieltä mihinkään lähde. Niin tämmönen metallikartio, se on erittäin varma tapa kiinnittää akseleita. Ja sitä käytetään tässä vauhtipyörässä. Tämä kyllä pysyy sillä ilman kiilaakin. Siinä on vaan se, että näiden pintojen pitää olla, täällä ei saa olla mitään kuhumuja. Sen voi kokeilla sillä, että laittaa tämän tuohon ja sitten tällä aika kevyesti naputtaa sitä. Ja sen pitäisi vähän tarttua sinne. No tämä ei kyllä tartu. Ehkä vähän lujempaa. Ei tartu yhtä. Siinä on vielä liuotinta. No ei tämä kyllä tartu. Se on sitten mennyt huonoksi se kartio. Tuolla itse asiassa onkin tällaisia kummallisia koloja. Tämä on kyllä aiemminkin pysynyt. Kyllä se varmaan pysyy, kun laittaa sen moottorin tarpeeksi tiukkaa. Mutta mä haluan taas hifistellä, niin mulla on tässä tämmönen vanha kampura. Mä kokkelen tämmöisellä venttiilihioma-aineella vähän hiua tuota kartiota. No nyt se pikkusen tuntuu, että se ottaa, mutta ei silti kovin kovasti. Ehkä mä nyt vähän liioittelen. Toisaalta yhdessä toisessa moottorissa se kyllä tarttuu tosi helposti kiinni. Kyllä mä uskon, että se pysyy siinä. Nyt kävikin sillä lailla, että materiaalia tuli niin paljon, että
täytyy lopettaa tämä jakso tähän. Seuraavassa jaksossa sitten testataan tuo muokkaus. Ja voin kertoa jo etukäteen, että melkoista kontenttia on tulossa. Tehua vissiin oliko? Sylinteri lähti irti.